Mä oon sellainen kissa, joka ei tykkää olla sylissä, mutta sit se tulee aina hyppimään. Menet vessaan tai menet mihin tahansa, niin se hyppii. Karvo lähtee. Elä tuu sieltä. Hän haluu suakin kuvata välillä. Elä tuu sieltä. Tää on kuin lastenhuone, kun täällä on lelupikki poikki. Maukuita. Ootko maukuita? Noin. Siihen vähän sillä lailla, joo. Siihen sillä lailla. Taikaa. No niin. Meidän vihreä silmä. Au. Otas ne kynnet irti. No niin. Hyvä. Hyvä.